Tervetuloa Koiraparkkiin. Koiraparkki on koirapäiväkoti ja koirahotelli, joka sopii kaiken kokoisille ja rotuisille koirille. Koiraparkki on ennen kaikkea aktiivisten koirien paikka, jossa joka päivä siivottavissa toimitilassa koirat oleilee ja leikkii ryhmissä häkkien sijaan oppien sosiaalisia taitoja ryhmässä. Ulkoilemme monipuolisesti remmilenkeillä sekä koirapuistoissa. Koirien turvallisuus on otettu huomioon siten, että ennen hoitoon ottamista koirien soveltuvuus testataan ilmaisella 4 tunnin testikäynnillä, jonka aikana tarkastamme myös rokotukset. Jos jo ennen testikäyntiä on ilmennyt jotain sairauksia, aggressiivisuutta tai koirallasi on juoksut, emme voi ottaa koiraasi hoitoon. Koirien kanssa on aina ammattitaitoista henkilökuntaa paikalla, joista suurin osa on suorittanut eläintenhoitajan ammattitutkinnon. Koirien omistajat voivat seurata lemmikkiensä päivän kulkua sosiaalisesta mediasta. Koiraparkkipäivän jälkeen koirat ovat usein väsyneitä, mutta tyytyväisiä. On tosi ystävällinen ja joustava palvelu ja koira tykkää olla täällä ja mun mielestä pidetään hyvää huolta, että koirat pääsee ulos ja niillä on täällä tekemistä ja kaikin puolin kyllä tyytyväinen tähän palveluun ja toimintaan. Ja Franklin myös, sehän se pääasia. Koirapäiväkoti on avoinna arkisin aamu 7 ilta 6 ja hotelli palvelee ympäri vuorokauden. Koiran voi tuoda vuorokausihoitoon aamu 7 ja ilta 10 välillä. Löydät meidät Helsingin Kampista ja Herttoniemestä sekä Espoon Latokaskesta.